Taidemaalari. Taidemaalari. Taidekauppias. Maalari. Huutokauppa. Voi, huutokauppa ilman muuta. Huutokauppa. Nettisuppi. Picasso. Ilja Reppi, anytime. Ilja Reppi. Picasso. Hakaniemi. Mielellään molemmat samassa elokuvassa. Boulevardi. Boulevardi. Tässä tapauksessa viimeinen. Ensimmäinen. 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 Maisema. Muotokuva. Muotokuva. Maisema. Omat unelmat. Lähestymielipide. Omat unelmat. Omat unelmat. Säästäminen. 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 Toinen mahdollisuus. Toinen mahdollisuus. Toinen mahdollisuus. Toinen mahdollisuus. Kirjasto. Oi, kirjasto. Google. Kirjasto. Öljy. Akvarelli. Öljy. Akvarellivärit. Lukeminen. Maalaaminen. Maalaaminen. Lukeminen.